alkuun haluan kiittää diabetestutkimussäätiötä, että on saanut tulla puhumaan tänne mulle niin tärkeästä aiheesta, eli tyypin 1 diabeteksestä, vaikka tämä päivä olikin raskausdiabetikkojen. Ja esittelen vähän itseäni, eli olen lastentautien erikoislääkäri ja aikanaan saanut tuolla Oulussa koulutuksen. Ja tähän tutkimusmaailmaan olen tutustunut sitten siellä 90-luvulla jo siellä Oulun aikoina, niin olen ollut mukana tyypin 1 diabetes näissä esitutkimuksissa, ja mä tuun niitä vähän esittelemään tässä matkan varrella. 90-luvulla enemmän tutkimuksissa mukana, myöhemminkin vielä jonkun verran. Sitten viimeiset noin 20 vuotta on ollut erikoissairaanhoidossa pääkaupunkiseudulla, jossa on tehnyt sitten töitä sairastuneiden tyypin 1 diabetes lasten ja nuorten kanssa. Ja viimeiset 2 vuotta itse asiassa nyt sitten Diabetesliitossa niin kuin asiantuntijalääkärinä yrittänyt vähän niin kuin jakaa tätä mun tietämystä, mitä tuossa matkan varrella on tullut, niin sitten niin kuin laajemmalti. No, koska tämä on raskausdiabetespäivä, niin mun halusin suunnata tämän mun esityksen raskaana oleville tai tuleville äideille ja heidän kumppaneille, että mä katson tätä asiaa nyt vähän heidän näkökulmasta. Ja mun oletus on, että te ette tiedä ykköstyypin diabeteksestä vielä juurikaan mitään. Ja sen vuoksi mä käyn läpi vähän sitä, mitä mä ajattelen, että vanhemman Suomessa pitäisi tietää ykköstyypin diabeteksestä. Sitten mä vähän valotan sitä, että miten näitä niin kuin diabetekseen johtavia asioita on mahdollista tutkia ja niin kuin, miten se ravinnon merkitystä on mahdollista tutkia se, diabetekseen johtavana tekijänä. Ja vähän käyn tarkemmin läpi ravintoon liittyen D-vitamiinia, gluteenia, noita maitoasioita, imetykseen liittyviä asioita ja sitten toi trigger-tutkimusta, joka tietysti on mulle, kun mä oon siitä väitellytkin, niin semmoinen sydämen asia. Lopuksi mä pyrin vähän linkkaa, miten ravinto liittyisi ehkä suolistoon ja tähän diabetekseen ja vielä sitten sitä, että mitä johtopäätöksiä nyt voi vetää sitten teille raskaana olevat äidit, jos te mietitte tulevaa lapsen imeväisaikaa, niin imetyksestä ja ravinnosta. Ja sitten mitä jatkotutkimuksia on suunnitteilla. No, jokaisen suomalaisen kuuluisi tietää tyypin 1 diabeteksestä ihan sen takia, että me valitettavasti ollaan maailman johtava maa lasten sairastuvuudessa edelleenkin. Meillä on luotettavaa tietoa ihan tuolta 1950-luvulta alkaen, ja näyttää siltä, että sairastuvuus on koko ajan vähän lisääntynyt. Nyt ihan viimeisten vuosien aikana, että 2010 jälkeen näyttäisi, että se on vähän tasaantunut, mutta edelleen valitettavasti johdetaan tilastoa. Tästä kuvasta kannattaa muistaa se, että länsimaat näyttää olevan suuren sairastuvuuden alueita, ja sitten Afrikasta esimerkiksi, mistä on tietoa sairastuvuudesta, niin siellä on hyvin pienet sairastuvuusluvut. Mä palaan siihen myöhemmin. Sitten vielä se ehkä tuosta, että tällä hetkellä nyt voidaan sanoa, että Suomessa kun lapsi syntyy, niin sairastumisen riski on jo kohta lähes 100. No, jos mietitään ykköstyypin diabeteksestä, mistä siinä on kysymys? Siinä on kysymys insuliinin puutteesta. Ja insuliinia erittyy haimasta, joka lepää täällä keskellä vatsaa, siellä mukavasti vatsalaukun, suoliston ja maksan niin kuin katveessa. Ykköstyypin diabeteksessä käy niin, että autoimmuunitulehduksen vuoksi se insuliinieritys sieltä katoaa. Tuossa on semmoinen saareke, jossa on insuliinia tuottavia soluja, ja tässä on semmoinen tilanne, missä siellä on se autoimmuunitulehdus meneillään. Insuliini on elintärkeä hormoni, eli jos sitä ei ole elimistössä, niin meillä tulee energiavaje. Eli insuliini tarvitaan siihen, että saadaan sokeri
erityisesti lihassolujen sisälle energiahyväksikäyttöön, eli sinne polttomoottoriin polttoaineeksi. Ja se, mitä mun mielestä jokaisen suomalaisen pitäisi tuntea, erityisesti pikkulasten vanhempien, on tyypin 1 diabeteksen oireet, eli insuliinin puutoksen oireet. Ja silloin, kun se insuliini puuttuu ja ei saadakaan vietyä sitä sokeria solujen sisälle, käy niin, että verensokeri nousee ja jossain vaiheessa se ylittää munuaiskynnyksen ja sitä sokeria alkaa mennä virtsaan. Se vetää mukanaan nestettä, jolloin alkaa pissattamaan, eli tulee tiheästi käytyä vessassa. Koska menetetään nestettä, niin alkaa janottamaan. Myös laihdutaan, koska menetetään nestettä. Sen lisäksi, koska ei saada sitä energiaa sinne solujen sisälle, niin tulee väsymys. Eli nämä on tyyppioireet, jotka jokaisen vanhemman pitäisi tuntea. Ja jos kokee, että lapsellansa niitä on, niin mahdollisimman pian pitäisi tehdä verensokerimittaus. Neuvolassa, päivystyksessä tai muussa mahdollisessa paikassa. Koska oli puhe imeväisistä, niin mä otin tähän vielä sellaisen, että ihan pienellä imeväisellä ei välttämättä niin tunnista niitä tyyppioireita. Eli se runsas virtsaisuus voi tuntua painavampana vaippana tai sillä tavalla, että lapsi on oppinut jo yökuivaksi ja alkaa uudelleen kastelemaan. Tai sitten siellä voi olla ihan semmoista yleistä kärttyisyyttä ja kiukkuisuutta lapsessa, joka ei selity millään muulla asialla. Tai erityisesti sitten pienenkin infektion aikana semmoinen huonovointisuus ja väsähtäminen, joka on poikkeuksellista. Eli näissä tapauksissa kannattaa olla yhteydessä sitten asiantuntijaa, jotta saadaan tämä verensokeri mitattua. Ja aika monessa hoitopaikassa tuolla päivystyksessä, niin se mitataankin pikkulapsilta aika automaattisesti tarkistetaan. No sitten, jos ajatellaan sitä hetkeä, kun noi oireet on, niin silloin tehdään diagnoosi. Ja itse asiassa siinä vaiheessa siellä aivan insuliinin tuotantokyvystä on jäljellä ehkä semmoinen 10-20%. Sitä edeltää aika, jolloin se insuliinituottokyky siellä heikkenee. Ja tällöin me voidaan puhua itse asiassa esidiabeteksesta, ja se autoimmunitulehdus on siellä päällä. Ja me siinä vaiheessa voidaan todeta verenkierrosta tämmöisiä saarekesoluvasta-aineita, erilaisia, vähän eri tutkimuksissa käytetään erilaisia kombinaatioita. Ja se tosiaan kuvastaa sitä, että siellä on siellä haimassa se autoimmunitulehdus. Sen aikana, kun se heikkenevä sokerinsierto siellä on, joka voi kestää viikkoja tai kuukausia, jopa vuosia, niin voidaan todeta heikkenevä sokerinsieto sillä, että sieltä tehdään sokerirasitustutkimus suun kautta, ihan niin kuin Juuhan tuossa kuvasi, niin voidaan tehdä myös lapsille niin määrätyllä, niin se katsotaan painokohtaisesti se juotavan sokerin määrä siinä. Mutta se kuvastaa usein sitä tilannetta vasta ihan tässä juuri ennen sairastumisen hetkeä. Tutkimuksissa pystytään tehdä myös tämmöistä suonen sisäistä sokerirasitusta, joka on paljon työläämpi, mutta siinä voidaan mitata muun muassa sitä, että miten ihan sitä insuliini erittyy, että se ei kuvaa pelkästään sokeritasapainoa. Ja Suomessa näitä tutkimuksia, jotka liittyy tähän oireettomaan esivaiheeseen, on meneillään useampia. No, miksi se autoimmunitulehdus siellä alkaa? Ajatellaan, että täällä hetkessä on joku laukaiseva tekijä tai tekijät, jotka saa sen aikaan. Ja siellä on epäiltynä ollut näiden ravintoaineiden lisäksi, josta mä tänään puhun, myös virukset. Eli tämä virusrokotusasiahan on ollut tapetilla nyt niin kuin tämänkin kesän aikana. Ja sitten tämmöinen ympäristön hygieniaan liittyvä, että niin kuin jos mietitte sitä, miten Suomessa sairastuvuus on lisääntynyt, niin se korreloi aika hyvin meidän ympäristön hygienian parantumisen kanssa. Voisiko se liittyä ihan siihen? No, jos ajatellaan
sitä ravitsemusta, niin oleellista olisi, että se olisi joku semmoinen ravitsemusasia, jos sieltä löytyisi, mikä olisi helppo niin kuin muuttaa imeväisen tai lapsen ruokavaliossa. Ja se olisi tietysti kiva, että se voitaisiin tehdä jo täällä ennen kuin koko tämä prosessi käynnistyy ja mahdollisimman suurelle joukolle. Sen verran vielä sitten, että nyt tällä hetkellä, jos me ajatellaan näitä tutkimuksia, mitä on käynnissä, niin DIP-tutkimus, se on aloitettu 3 paikkakunnalla Suomessa, Tampereella, Turussa ja Oulussa, niin jo 90-luvun puolivälissä, ja siinä seulotaan vastasyntyneitä mukaan tutkimukseen. Eli katsotaan perimäriskiä täällä vastasyntyneenä, ja sen jälkeen sitten seurataan lapsia, josko he etenee tuohon vaiheeseen vaiko eikö. Ja sieltä saadaan tietoa siitä, miten ravintoaineet esimerkiksi vaikuttaa. Eli meillä on kyselytutkimuksia, jotka siellä sitten kysellään sitä ravitsemusta niin kuin reaaliaikaisesti vanhemmilta, että mitä käytetään niin ajan myötä. No, niitä epäiltyjä ravintoaineita on paljon, ja mä oon valinnut itse asiassa tähän nyt sellaiset, jotka on niin kuin ollut eniten tapetilla ehkä tässä viimeisen 20 vuoden aikana. Eli tämä imettämiseen liittyvät asiat, että onko se, että kuinka pitkään yksinomaan imetetään, kaiken kaikkiaan imetetään merkittävä tekijä, miten on korvikeruuan aloittamisen kanssa, miten on yleensä maidon kulutuksen kanssa, onko tämä lehmä se pahis, ja siitä saadut proteiinit tai insuliinit. Tapetilla on ollut myös D-vitamiinin merkitys ja sitten gluteeni. Mä käyn ensin läpi D-vitamiinia ihan sen takia, että kun me ollaan nyt tässä pimeiseen aikaan tulossa, niin vähän auringonvaloa tähän hetkeen. Eli voisi ajatella, että mietitte sitä karttaa, mikä siellä oli, että itse asiassa niitä tummia alueita oli aika paljon niin kuin kaukana päivän tasa-ajalta. Eli sairastuvuus on suurta, kun ollaan kaukana sieltä paikasta, missä on paljon aurinkoa. Eli voisiko se olla, että se liittyy sitten tähän diabetes-sairastumiseen. D-vitamiinilla on vaikutuksia meidän immunipuolustukseen, eli puolustusjärjestelmiin, erityisesti semmoisiin suojaavissa tekijöissä ja suojaavissa reaktioissa se on mukana. Kaiken kaikkiaan se on mukana useammassa sadassa erilaisessa meidän elimistön reaktiossa. Mut se, mitä tässä D-vitamiinista mun mielestä kannattaa muistaa, on, että tämä D3-vitamiini, jota muodostuu iholla auringonvalon vaikutuksesta, tai se on sitä samaa, mitä me syödään sieltä purkista sitten talviaikaan, niin se muuttuu elimistössä tämmöiseksi niin kuin D-vitamiinin varastomuodoksi. Ja sitä on runsaasti. Ja siitä vaan pieni osa tarvitaan aktiivisena, eli sitten munuaine muuttaa sen tämmöiseksi aktiivimuotoon ja hyötykäyttöön. Eli sitä käytännössä on siellä runsaasti ylimäärin. Ja jos mietitään sitten näitä tutkimuksia, niin Suomesta lähti tämä homma liikkeelle, eli tämmöinen Elina Hyppönen, ravitsemustieteilijä 2001, totesi omassa tutkimuksessaan, että Pohjois-Suomessa oli useampi lapsi, joka oli saanut ykköstyypin diabeteksen, ja heillä oli D-vitamiinin puutos, eli riisitauti ollut. Sitten kun siinä katsottiin sitä, että minkälaiset ne tasot oli muilla, niin tasot oli samanlaiset diabetekseen sairastuneilla kuin sit kontrollilapsilla. Eli heillä kuitenkaan ei niin kuin D-vitamiinitasoissa ollut eroa, mutta siellä oli useampi sellainen, joka oli sairastunut D-vitamiinin puutostaudissa. 2008 tuli tämmöinen meta-analyysi, jossa näytti myös samalta, että jos sitä D-vitamiinia käytetään niin kuin suositellut määrät, niin silloin sillä ei olisi vaikutusta diabetes-sairastuvuuteen. Eli se vain se, että jos sä et käytä D-vitamiinia ja sulla on D-vitamiinipuute, niin se voisi vaikuttaa lisäävästi. Sitten on tutkittu sitä asiaa, tämä vasta-ainepositiivisuus lukee täällä, mulla olisi yhdessä kuvassa, niin se kertoo sitä, että se autoimmuuniprosessi on menossa. Niin
sitä on katsottu seurantatutkimuksissa, sitä D-vitamiinitasoa, eli semmoisissa tutkimuksissa, missä on tosiaan seurattu sieltä ihan vauvasta alkaen niitä lapsia, niin näyttää siltä, että sillä ei ole merkitystä. Tämä APIS on ruotsalainen tutkimus, tämä on jenkkitutkimus, ja ei ole merkitystä siellä D-vitamiinin annolla. Diapimune-tutkimus, joka on viimeinen näistä suomalaisista, tämmöinen hygieniahypoteesitutkimus, niin siinä on katsottu ihan sekä tämän varasto- että aktiivisen D-vitamiinin tasoja, ja ne näytti samanlaisilta sellaisilla, joilla tuli se autoimmuuniprosessi, kuin niillä, joita seurattiin ilman sitä. Ja vielä löysin tämmöisen, missä oli äitien raskausajan D-vitamiinin saanti ja D-vitamiinitasoja katsottu suhteessa lapsen diabetesriskiin ja näyttäisi siltä, että se ei vaikuta. Tässä on vielä sitten ihan tämmöinen DIP-tutkimuksesta, missä on katsottu kanssa niillä, jotka ovat sairastuneet eivät ole sairastuneet D-vitamiinitasoja. Minusta tämä on aika kuvaava siitä, että näkee, tässä on tammikuusta alkaen mennään, niin matalimmat tasot on täällä, kun on pitkä aika auringosta, ja sitten kesän aikana ne nousee, ja heti jo syyskuussa oikeastaan lähtee laskemaan nuo D-vitamiinitasot. Eli mun suositus on, niin kuin yksi hollantilainen D-vitamiinitutkija sanoi kerran, että Suomessa auringon valo ei tule sellaisessa kulmassa, että vain 6 viikkoa juhannuksesta molempaan suuntaan voi iholla muodostua D-vitamiini, eli muu aika käyttäkää sitä suositusten mukaan. No sitten gluteenista vähän tämmöinen raskaampi kuin dia, mutta käydään vähän sitä läpi. Eli nyt me tiedetään, että kun lapsi on sairastunut diabetekseen, niin noin 5% niistä lapsista tulee myös keliakia. Mutta sitten toistepäin taas, että jos lapsilla on keliakia, niin niistä hyvin harva loppujen lopuksi sairastuu ykköstyypin diabetekseen. Että olisiko niin, että se gluteeniton ruokavalio suojaisikin diabetekselta? No, anteeksi. Seurantatutkimuksia, eli niitä, missä on vauvasta seurattu eteenpäin, niin siellä on hyvin mielenkiintoisia tuloksia. Eli näytti siltä USA:ssa, että jos aloitettiin hyvin varhain tai hyvin myöhään se gluteeni, se olisi lisännyt lapsen riskiä sairastua ykköstyypin diabetekseen. Ja he suositteli tämmöistä turvallista aloitusikkunaa sille gluteenille kuin 4-6 kuukautta. Saksassa todettiin, että heikosti voisi lisätä riskiä se varhainen aloitus, Ruotsissa taas, että myöhäinen aloitus. Ja sitten suomalaisessa DIP-tutkimuksessa ei todettu, että sillä gluteenilla olisi vaikutusta sen aloittamisiällä. No sitten on tietysti mietitty sitä, että jos kokeillaan ihan sitä ruokavaliota, niin Saksassa on kokeiltu lapsilla, joilla on se autoimmuuniprosessi menossa. 12 kuukautta ovat olleet ilman gluteenia. He kertoivat, että ei ollut helppo toteuttaa sitä, että siitä aika moni tipahti pois siitä tutkimuksesta, mutta näytti, että sillä ei ollut mitään vaikutusta siihen, miten se autoimmuuniprosessi eteni sinne diabetekseen. Ja sitten he kokeili myös sitä, että jos lapsilta jätetään pois, että aloitetaan vasta 6 kuukauden jälkeen tai 12 kuukauden jälkeen se gluteeni, niin sillä ei myöskään ollut vaikutusta tähän autoimmuuniprosessiin, sen tulemiseen. No, italialaiset tutki myös tässä autoimmuuniprosessivaiheessa sitä gluteenitonta ruokavaliota, ja he totesivat, kun he tutkivat sillä tarkalla menetelmällä sieltä suonen sisäistä sokerirasitusta, että voisikin olla niin, että se insuliinieritys siellä kuitenkin säilyy vähän pidempään siellä elimistössä sen gluteenittoman ruokavalion aikana. Ja että auttaisiko se sitten kuitenkin säilyttämään niitä insuliinituottavia soluja. He spekuloi sitä. No, ruotsalaiset on katsonut tätä sillä tavalla, että he on laittaneet juuri sairastuneita diabetikkoja gluteenittomalle ruokavaliolle vuoden ajaksi. Ja he totesivat, että voisi olla, että sillä olisi mahdollisesti vähän vaikutusta sokeritasapainoon,
Eli siihen, että miten näillä lapsilla, jotka oli gluteenittomalla, oli pikkasen paremmat pitkäaikaissokerit ja keskimääräinen sokeritasapaino. Mutta toisaalta heissä sanoi, että tämä remissio, eli semmoinen helpompi vaihe, mikä sen insuliinin aloittamisen jälkeen tulee, niin ei kuitenkaan olisi ollut lyhyempi. Eli tämä on varmaan semmoinen asia, jota pitää vielä selvitellä lisää. Ja nyt siinä, kun Suomessa oli, mä kerron, että silloin 90-luvulla jo aloitettiin se DIP-tutkimus, niin nämä tutkimusporukat meni yhteen kansainväliseen tutkimukseen, joka kantaa nimeä TEDDI. Ja siinä on meneillään tämmöinen osatutkimus, missä nämä TEDDI-lasten sukulaiset, joilla on se autoimmuuniprosessi meneillään, niin osallistuvat tämmöiseen 1,5 vuoden gluteenittomaan ruokavaliotutkimukseen. Ja siinä nyt tutkitaan sit sitä tarkkaa sokerirasitusta, ihan tavallista sokerirasitusta ja vielä sitä sensorointia, eli mistä tämä HUSin mies puhui, jossa katsotaan, miten se sokeri kulkee siellä kudoksessa, niin sitä katsotaan sen tutkimuksen aikana. Eli me varmaan saadaan tästä gluteenista vielä jatkossa nyt sitten lisätietoa. No sitten tämä imetyksen kesto. Niin jo tuolla 1980-luvulla heräsi epäily siitä, että jos on tosi lyhyt imetysaika, että josko se altistaa sairastumiselle. Ja siitä oli aika monta tutkimusta, missä sitä oli kyselty. Tässä erityisesti tulee nyt esille se, että kun kysellään sillä tavalla, että juuri sairastuneelta kysellään nykyhetkeä tai sitä, että miten se oli silloin aikanaan, kun lapsi syntyi, niin kuinka pitkään imetit, niin sieltä ei saada niin hyvää ja varmaa tietoa kuin näistä tutkimuksista, missä niitä lapsia seurataan niin kuin vauvasta eteenpäin ja kysellään sitä matkan varrella sitä tietoa. Ja täällä on sellaisia, että nämä on hyvin ristiriitaisia nämä tutkimustulokset siellä varhain. Näissä seurantatutkimuksissa näyttää siltä, että sillä ei olisi merkitystä. Australiasta on sellainen tulos, Saksasta ja Suomesta. Ja toisaalta sitten joissakin suomalaisissa tutkimuksissa, mitä on katsottu eri lapsilla, niin olisi näyttää siltä, että lyhyt imetyksen kesto lisäisikin riskiä. Eli tämä näyttää siltä, että se kuitenkaan se imetyksen kesto ei yksinomaan olisi se pointti. Ja se voi olla, että siihen tulee, niin kuin mä tuossa jatkossa ehkä vähän puhun, se, että siellä onkin se, että jotain muuta aloitetaan sen imetyksen lisäksi. Eli tässä on niin monta asiaa, että vaikea sieltä erottaa pelkästään sitä yhtä ja sanoa, että tämä on juuri se syy. Ja Suomessa niin kuin vastikään on todettu se, että esimerkiksi varhainen juuresten aloittaminen siellä niin voisi olla diabetesriskiä lisäävä. Toisaalta sitten nämä USA-laiset totesivat, että jos se kiinteiden lisäruokien aloitus tehtäisiin niin kuin tavallaan rintamaitosuojassa, niin se voisi olla diabetesriskiä vähentävä. No sitten se yhtä lailla kuin sitä imetysasiaa, niin sen kanssa kulkee niin kuin mukana tämä äidinmaidon korvikkeen aloittaminen ja maitoasiat. Ja maito on tullut siellä jo 80-luvulla mietintään ja tuossa on todettu 1990, että myös maissa, joissa suuri maidonkulutus on paljon diabeettista. Ja sitten on lähdetty sitä selvittämään. Ja näytti siltä, että varhainen lehmänmaitopohjaisten korvikkeiden antaminen lisäisi diabetesriskiä. Ja tämä oli siellä 80-luvun lopussa ja 90-luvun alussa, kun tällaisia tutkimustuloksia tuli useampia. Ja tällöin tässä vaiheessa on luotu sitten nämä trigger-tutkimukset, koska haluttiin selvittää, että onko se korvikemaito, joka on syynä diabetekseen vai ei. Ja myöhemmin sitten tuli tietoa näistä seurantatutkimuksista,
useammastakin, että näytti, että sillä korvikemaidolla ei olisi sen aloittamisella ei olisi merkitystä. No, lisäksi sitten on katsottu sitä, että onko niin, että jos ollaan jo sairastuttu diabetekseen tai ollaan siinä autoimmuuniprosessivaiheessa, niin onko nämä lapset niin kuin saaneet enemmän maitoa kaiken kaikkiaan. Ja siitä on julkaistu sellaisia tutkimuksia, että se maidon runsas käyttäminen voisi lisätä diabetesriskiä, mutta myös saksalaiset on julkaissut, että ei liity. Ja siinä vähän on ollut sellaista ajatusta, että se runsas maidon kulutus edistäisi sen autoimmuuniprosessin etenemistä ja että näillä maidon mahdollisesti rasvahapoilla olisikin merkitystä eikä sillä proteiinilla, niin kuin tuolla alun perin on ajateltu. No sitten jos ajatellaan raskausaikaa, niin äidin maidoton ruokavalio ei vähennä lapsen diabetesriskiä, että sen takia ei kannata maidottomalle alkaa. Eikä muuten vähentänyt, kun mä näitä tutkimuksia vähän selasin, niin mitään allergiariskejä myöskään. Ja DIP-tutkimuksessa on taas sitä spekuloitu ja mietitty, että jos sen korvikemaidon joutuu aloittaa varhain ja sitten myöhemmin tulisi joku määrätty infektio, niin olisiko se semmoinen, joka lisäisikin sitä diabetesriskiä. Eli tässä on monta liikkuvaa tekijää. No sitä maitoa on nyt tutkittu, tätä korvikemaitoa kaikkein tarkimmin tästä asiasta. Nämä muuthan on kaikki sellaisia, että on seurattu lapsia ja katsottu, että kenelle tulee niitä autoimmunivasta-aineita ja kenelle ei, ja verrattu näitä lapsia keskenään. Mutta nämä trigger-tutkimukset, mitä on tehty Suomessa ja sitten maailmalla, niin oikeasti on nyt niin tämmöisessä kaksoissokkoasetelmassa tutkinut sitä, että onko se korvikemaito syyllinen vai ei. Eli mä selitän tässä, mä oon itse ollut mukana tässä toisessa esitutkimuksessa tutkijalääkärinä ja se toteutettiin tosiaan 95-97, kerättiin ne vauvat ja lähdettiin seuraamaan heitä. Ja siinä kriteerinä oli, että pääsi mukaan, että vauvalla itsellään oli joko äiti, isä tai sisarus, ykköstyypin diabeetikko. Vauvalta otettiin napaverestä verinäyte, josta katsottiin diabetesperinnöllistä riskiä. Eli niitä napaverinäytteitä kaiken kaikkiaan silloin otettiin 470 ja 230, eli noin puolella löytyy diabetikkoperheessä semmoinen lisääntynyt perinnöllinen riski sairastua diabetekseen. Ja nämä lapset nyt sitten laitettiin niin sanotusti kaksoissokkoutetusti saamaan joko semmoista hydrolysoitua äidinmaidon korviketta, jossa se maidon proteiini on pilkottu niin pieneksi, että sillä ei ole enää immunologisia vaikutuksia elimistössä. Tai sitten tavallista äidinmaidon korviketta. Ja se kaksoissokkoutus tarkoittaa sitä, että perhe tai tutkijalääkärit eivät tiedä siinä tutkimuksen edetessä, että kumpaa maitoa se lapsi on saanut. Että ne vasta sitten tutkimuksen päätyttyä avataan ne koodit ja katsotaan, että mihinkä ryhmään kukakin lapsi kuuluu. Eli siinä ei voi vaikuttaa siihen tulokseen. Ja tietysti kannustettiin imettämään, mutta sillä tavalla, että se tutkimuskorvike sitten oli se kumpaa tahansa, niin aloitettiin viimeistään 6 kuukauden iässä ja sitä käytettiin 2 kuukauden ajan. Ja kansainvälinen tutkimus tehtiin sitten, tämän tuloksia ei ollut vielä tiedossa, mutta se koettiin tämä asia niin tärkeäksi, että haluttiin tutkia se kunnollisesti ja riittävän isolla aineistolla, että saadaan sitten luotettavat tulokset. Ja kansainvälinen tutkimus oli sitten jo suunniteltu ja meneillään, kun nuo ensimmäisen tulokset tuli. Ja kansainvälinen tutkimus oli loppu tuolla 2007, syntyi viimeinen lapsi siihen tutkimukseen, ja eli hän on nyt 10-vuotias. Ja siitä on nyt sitten ihan viimeiset tulokset tulossa tämän syksyn aikana julkaistaan lehdessä. Sama protokolla periaatteessa, kaiken kaikkiaan siihen osallistui melkein 2200 lasta ympäri maapalloa. Sekä Pohjois-Amerikasta, Euroopasta että Australiasta.
Tässä on sen ensimmäisen tai se toisen esitutkimuksen, eli sen mitä mä ensin esitin, missä oli se pienempi lasten määrä, niin tulokset. Ja näytti siltä, että 10 vuoden iässä siinä ryhmässä, joka oli saanut sitä tutkimuskorviketta, eli sitä pilkottua maitoa, niin siellä olisi selkeästi ollut vähemmän sellaisia lapsia, jotka on edennyt sinne niin kuin siihen autoimmuniteettiin, eli siihen diabetekseen johtavaan prosessivaiheeseen. Ja nämä oli saanut, nämä kontrollilapset, sitä tavallista korviketta. Ja tässä oli ihan merkittävä ero, reilusti enemmän oli, näytti sen meidän esitutkimuksen perusteella. Ja siinä vaiheessa oltiin, että tämä on todella hyvä asia, että tämä nyt tutkitaan sitten niin kuin isommalla joukolla, jotta saadaan varmistus tähän asiaan. Siitä isosta kansainvälisestä tutkimuksesta on 6 vuoden tuloksia, mutta ei vielä niitä 10 vuoden tuloksia. Ja tämä tarkoittaa, että se autoimmuuniprosessi on siellä menossa. Ja nyt näyttikin sitten, kun oli riittävän iso tutkimusjoukko, että siinä ei olekaan eroa. Eli siellä on ihan yhtä lailla sitä autoimmuuniprosessia menossa niin lapsille, jotka on saanut sitä tutkimuskorviketta, tai niille, jotka on saanut tavallista äidinmaidon korviketta. Niin on tärkeää kuunnella ne lopulliset tulokset riittävän isoista aineistotutkimuksista ennen kuin lähdetään tekemään ravitsemusmuutoksia. No, jos me ajatellaan ravintoa, ja varsinkin pienellä imeväisellä, jonka suolihan silloin heti sen syntymän jälkeen lähtee kolonisoitumaan bakteereilla, niin voisiko se ravinnolla olla merkitys siihen, että mitä bakteereet sinne tulee? Ja nyt näyttää siltä, että sillä on merkitystä, eli tässä on katsottu soijaa, kalaa, munaa ja kauraa ja sen vaikutusta sinne suolen bakteeriflooraan. Eli se, mitä sinne tarjotaan varhain, niin sillä on merkitys sille, että mitä bakteereja siellä suolessa on. Ja sitten jos toisaalta katsotaan diabeteksen suhteen, niin sitten tuossa meidän diabimmunetutkimuksessa on todettu niin, että se, että minkälaisia bakteereja ja kuinka laaja kirjoisesti siellä on, niin lisääntyy tuossa ensimmäisten päivien aikana. Ja sitten ne, jotka jatkavat semmoista tietä, että tulee se diabetes, eli autoimmuuniprosessi käynnistyy ja johtaa diabetekseen, niin näin lapsilla se suolen niin kuin tavallaan se mikrobiflora, mikä siellä on, niin tuleekin kapea kirjoisemmaksi. Ja tämän merkitystä nyt mietitään, että mistä se johtuu. Sitten mä hyppään sellaisiin kuin hyvisbakteereihin, eli näihin mitä käytetään maitohappobakteereinakin. Siellä on monia erilaisia, mutta tämmöisestä kuin bifidobakteerista on tietoa sen esiintyvyydestä siellä imeväisen suolessa. Eri maista. Ja huomaatte, että Suomessa se esiintyvyys on paljon vähäisempää kuin näissä Afrikan maissa, no tuolla on Bangladesh, joka on sieltä Intian läheltä, mutta Afrikan maissa. Jenkeissä, jotka ovat sairastuvuudessa diabetekseen niin kuin selkeästi Suomea jäljessä, mutta länsimaisella tasolla, niin on myös vähäisemmin kuin täällä Afrikassa. Voisiko näillä bakteereilla olla merkitystä. Ja itse asiassa tuossa DIP-tutkimuksessa on todettu yhdellä pienellä porukalla, jolla on korkein riski sairastua, että kun he sai näitä maitohappobakteereita ihan ensimmäisten elinviikkojen aikana, niin heillä oli pienempi sairastumisen riski. Mutta se on vaan tämmöinen mielenkiintoinen, ja sitäkin pitää lisää tutkia ja selvittää, että miksi olisi vaan heillä. Ja onko se totta sitten isommassa porukassa. Mutta nämä bifidobakteerit on sellaisia niin kuin hyvisbakteereita siellä suolessa. Eli ne vaikuttaa sinne suolen limakalvoon sillä tavalla, että semmoinen limakalvovälitteinen vastustuskyky siellä paranee. Ja tämmöiset tulehdusvälitteiset reaktiot vähenee. Eli jos ajatellaan, että se lapsen suoli siellä kypsyy, niin näillä voisi olla hyviä vaikutuksia annettuna siellä pienenä imeväisenä. Ja
Tätä tullaan todennäköisesti tutkimaan nyt sitten lähiaikoina niin kuin vauvoilla. No, sitten jos mietitään sitä suolta niin kuin diabeteksen suhteen, niin jos ajatellaan siellä sikiövaiheessa, no siellä on se perinnöllinen alttius taustalla, mitä Suomessa on paljon, ja olisiko niin, että siellä olisi tämmöinen heikko immunologinen koulutus sen suolen suhteen, eli sinne ei tulekaan semmoista sopivaa elimistöä tukevaa puolustusjärjestelmää sinne suolen limakalvolle, eli kun sinne tulee sitten viruksia ja muita myöhemmin erilaisia ravintoaineita, niin puolustus ei toimi siellä normaalisti. Ja se altistaa sitten niin näille immuunivälitteisille sairauksille ja sille diabeteksellekin. Jos sitten miettii ruoan kannalta, niin sitten voi ajatella, että siellä voisi olla niin, että siellä olisi suojaavia ravintotekijöitä ja toisaalta taas sitten altistavia ravintotekijöitä. Eli nämä suojaavat ravintotekijät veisi sitä suolta semmoiseen tilanteeseen, että se olisi monimuotoinen se mikrobisto, mikä siellä on, se bakteeriflora. Ja sinne tulisi hyvät tämmöiset immuunivasteet, tulehdusta ehkäisevä tila ja tämmöinen eheä suoli ja tehokas viruspuolustus ja tarkoituksen mukainen se sietokyky erilaisille asioille, mitä sinne myöhemmin menee. Ja sitten jotkut ravintotekijät tekisikin niin, että se muuttuu köyhäksi, säätelemättömäksi, olisi vähän tulehduksellinen tila ja sitten se viruspuolustus ja muut olisi heikkoja ja sitä kautta sitten edettäisiin tähän diabetekseen. No, kaikesta tästä, mistä mä olen puhunut, niin itse asiassa kollega tutkija, itse asiassa hän on Sari Niinistö on vetänyt johtopäätöksiä asioista, mitä tämä ravinto nyt sitten merkitsisi. Eli kyllä se voi vaikuttaa sinne kehittymiseen. Me ei vielä tiedetä, että miten se oikeasti nyt menee. Mutta vaikuttaa siltä, että olisi tärkeää se, että sinne tulisi se kiinteiden ruokien todennäköisesti aloittaminen silloin ihan niin kuin suositus iässä, eli siellä 4-6 kuukauteen aloittaa ne makuannokset ja mahdollisimman monipuolisesti, jotta se suolisto osaa sit vastaanottaa oikealla tavalla ravintoaineita. Se, että siellä imetettäisiin, ja niin kuin noin jotkut tutkimukset tukee sitä, että se imetys olisi hyvä olla siellä mukana silloin siinä aikana, kun noita lisäruokia sit aloitellaan. Ja se, että äidillä on hyvä olla monipuolinen ruokavalio niin raskausaikana kuin imetysaikana. Ja kalaa halutaan suosia ja sitten tämä riittävä D-vitamiinin saanti. Ihan juuri on tulossa tämmöinen kansallinen imetyksen edistämisen toimintaohjelma tuleville vuosille. Lukaisin sen läpi näiden suhteen ja ihan vastaavia ajatuksia siellä on. Eli se, että pyrittäisiin imettää sinne puoleen vuoteen, mahdollisesti pidempäänkin. Mutta että mitään erityissuosituksia nyt sitten diabetesperheille ei valitettavasti tässä vaiheessa voi vielä antaa. Ja nyt näitä ravintoasioita varmasti tutkitaan, mistä mä oon puhunut, niin vielä jatkossakin, koska halutaan varmistaa vielä, että kun aineistot kasvaa ja tulee isompia määriä niin kuin sairastuneita ja autoimmuuniprosessissa olevia, jolloin saadaan niin kuin luotettavampaa tietoa. Mutta siellä suunnataan myös nyt katseita rasvahappoihin, kuidun merkitykseen, maidon prosessointiin, nitriittiin, nitraatteihin, sitten myös niin kuin kulutukseen maidon, kalan, lihan ja rasvojen suhteen ja määrättyihin vitamiineihin. Ja sitten tietysti vielä halutaan tutkia tätä ravintotekijöiden ja niiden virusinfektioiden yhteisvaikutusta. Ja nämä tutkimukset ei olisi mahdollisia ilman niin kuin laajaa kollegoiden yhteistyötä. Monta tutkimusryhmää Suomessakin on, paljon päätutkijoita, paljon niitä kliinisiä tutkijoita ja sitten semmoisia ihan kliinikotutkijoita, eli niitä lääkäreitä siellä sairaaloissa ja hoitajia sairaaloissa. Tämä on tosi iso porukka, joka tätä niin kuin tavallaan tämmöistä salaisuutta yrittää siellä selvittää.
Mutta erityisesti mä sanoisin, että kyllä jos ajattelee, niin mä haluan kiittää niitä kaikkia perheitä, jotka on osallistuneet näihin tutkimuksiin. Siinä DIIP-tutkimuksessakin on seulottu tällä hetkellä jo yli 200 000 vauvaa sen diabetesalttiuden suhteen. Ja siellä on seurannassakin melkein 7 000 lasta. Eli näistä, sitten kun meillä on riittävän isot joukot, niin me saadaan lisää tietoa. Ja mä uskon, että me pystytään löytämään se ratkaisu tässä ihan ei nyt ihan vuosina, mutta muutaman vuosikymmenen sisään, että miten se prosessi siellä menee, ja sitä kautta me saadaan sit mahdollisuus siihen, että voidaan mahdollisesti ehkäistä sen tuleminen ja eteneminen. Kiitos mielenkiinnosta.